tähän torstai-aamuun. Ja tossa jo mun on kysytty, että mitkä lääkkeet mulla on, onko joku Fragile X-lääkitys ja joku antabuslääke. Niin mä voin näyttää, mitä meikäläisellä on. Onko tää teidän mielestä mitään Fragile X-ää tai antabusta tämä? Multisport. Tää on sport, tää on joku tämmönen, onko tää teidän mielestä semmonen lääke tämä? Tämä. Ja sitten onko tämäkin teidän mielestä joku, ei tääkään oo, tää Gardasekaan ei joku verenohennuslääke. Tämä. Ja sitten, se oli 5 mg, sitten on tää, mikä on iltalääke. Ample Deep Orion 10 mg, tää on iltalääke. Eli tämmöset on meikäläisen lääkitykset verenpaineeseen, eikä siinä ollut mitään Fragile X:ää eikä mitään saatanan niinku tohon liittyvää tohon niinku siihen antapukseen ja Fragile X:ään, ei mitään, niihin ei ole mitään kosketusta, ei mitään sellaista, että kun te vaan luulette niin saatanasti siellä turhaa paskaa. Mutta ei siitä nyt sen enempää, lähdetään mittailemaan verenpainetta. Meikäläisen on tässä laitteet valmiina, että mitataan nyt se pitkästä aikaa verenpaine. Niin saatte vähän lukemia, tietää vähän lukemia, että mitä on käynyt, minkälainen on meikäläisen verenpaine, niin saatte vähän lukemia. Saatte vähän tietoa siitä, että minkälaisia olisi meikäläisen verenpaine sitten. Niin lähdetään niitä sitten. Niitä sitten mittailee noita verenpaineita. Niin lähdetään verenpaineita sitten mittailemaan tässä. Ja meikäläisellä on tässä toinenkin kamera, joka kuvaa suoraan mittariin. Mä yritän sen editoida tähän videoon, niin saatte sitten jonnekin yläkulmaan tai jonnekin tänne tulee sitten. Jompaan kumman yläkulmaan tulee kuva, missä näkyy mittari ja siellä lähtee sykkeet ja näkyy sitä, mikä on verenpaine. Niin se tulee, pitäisi kohta siihen sitten tulla, kun mä saan laitteet kohalleen ja kamerat kohalleen, niin mä saan sitten teille sen mitattua verenpaineen, niin katsotaan sitten kohdalleen, kun meikäläisillä tässä on tää hihna. Nyt laitetaan tätä hihnaa tässä. Vitsi, kun nää on niin saatana jumissa nää vehkeet, että kuinka vääntää, niin ei toimi perkele. Mutta katsotaan nyt, miten tää lähtee tässä tää homma sitten sykkimään. Niin. Noin. Kun mä oon sykkinyt tässä menemään jo niin saatanasti heti aamusta, niin onko mulla koholla verenpaine? Se voi olla aika koholla, mutta ei se mitään. Pitäisi vaan rauhoittua ja olla rauhallinen. Mutta katsotaan, mitä tää näyttää. Nyt mä yritän pysyä ihan... Menikö tää nyt vähän väärinpäin? Otetaan se näin päin. Näin. Noin. Noin se otetaan siihen ja käsi rennosti tähän ja sitten ei kun mittaa olemaan, mitä se sanoo. Katsotaan, mitä se sitten sanoo, tämä laite. Jos se saa kuvattua mitään, jos toi kamera kuvaa edes mitään. Täällä on tätä valotusta niin saatanasti heikko, kun toi saatana luonnonvalo tulee tuolta, niin tulee semmoinen tietty valoilmiö, joka ei kuvaa mitään. Katsotaan, näkyykö näytöltä yhtään mitään vai menikö kuvaukset perseelleen.
olisiko pitänyt peittää noin auringonvalot. No aika hyvät lukemat. 140 ja alapaine on 78. Hei, hurjaa. Hyvät paineet. Saatte varmaan ne tuohonne, johonkin tähän yläkulmaan tulee. Jompaan kumpaan oikeaan yläkulmaan, vasempaan tai oikeaan yläkulmaan tulee sitten se, että mikä oli meikäläisen noin paineet sitten. No, noin sammusen. Noniin, mä yritän editoida sitten ne, että jos se näkyy, ai vitsi. On vähän käsi kipeä kyllä, mutta mä yritän editoida ne sitten tuohon videolle sitten. Mitä ne oli, mitä ne sitten tuossa videolla näyttää, niin mä yritän editoida videolle ne. Että miltä se paine näytti, kun se mittasi. Mutta kun tämä kamera, pääkamera ei kuvannut, kakkoskamera kuvas, niin katsotaan saako tällä toisella. Toisella kameralla kuvattu yhtään mitään tähän sitten. Tästä verenpainen mittauksesta, niin saatiinko me mitään tulossa teille aikaiseksi näyttää? Saatiinko me tällä teille aikaiseksi mitään tulosta näyttää? Katokaa nyt kun vitsi kun tää on. Miks tää on näin jumissa? Siinä se nyt se toinen kamera nyt perkulle. Siinä se toinen kamera nyt sitten on, joka kuvasi ton homman tällä kolmialalla, niin mä siirrän ton sen kameran pois, niin oho. Siinä tässä tonne päin näette vähän. Siinä se on kuvannut teille sen videon sitten. Kuvannut teille sen videon. Käännetään tätä kameraa näin päin. No niin, nyt se ei tuu se toi auringonvalo tuolta häikin, tätä luonnonvalo, joka on muille videonkuvaajille myrkkyä, kun ne haluaa sen, että sieltä ei luonnonvalo tuu sitä niin kuin valoefektiä, se heittää sen. Vastavalo on huono, se tulee semmoinen tosi huono, se ei yhtään tuu siihen videolle luonnollisesti. Ne ei halua sitä yhtään videolle semmoista tiettyä vastavaloa mikä blokkaa kuvaajan kuvan naava, tai tästä henkilöstä blokkaa ton kuvan huonosti. Katsotaan, minkälainen video saatiin aikaiseksi. Ei mulla sen kummempaa, niin mä lähden nyt, otan nää kaksi tällaista pilleriä naamariin. Ja aamuisin pitää ottaa yksi tämmönen naamariin aamulääke. Niin näillä mennään ja juomana meillä on perokkaa tähän päälle. Näillä mennään eteenpäin.